Hengiltä. Ha? Miksi nyt? Oli odottanut listo. Onko sulla jano?
Sori jäbä, mulla on tauko meneillään. Ota tolpalta kyyt. Kuuliks sä? 500 euroa jos kuljetat minua Hangon ympäri pari tunti. Hei kuulepas nyt saata. 600. Lyhytkatu 50 on ensimmäinen osoite. Kiitoksia vaan. Mulla menee noin 10-15 minuuttia. Odota tässä. No niin, jatketaanpas matkaa. Mikäs siellä kesti? Jäin suustani kiinni. Tuota niin, onko tässä sinun kuskaamisessa mitään riskejä? Kurva! Kaatelen! Joo, ei tarvitse huolestua. Tää on täysin riskitöntä. Kuka olet? Tiedät kyllä kuka. Se on hyvä homma. Jatketaan matkaa. Täällä on kylmä. Seuraava osoite on se Narvikin katu. Kiitoksia. Mun on pakko kysyä vähän ennakkoa tämmöisestä keikasta. Seuraava pysäkillä. Mulla olisi vielä 3 osoitetta. Ootko sä ollut kauankin taksikuskina täällä Hangossa päin? Itse asiassa huomenna tulee 1 vuosi täyteen. Jaa, no hieno homma. Pidätkö työstäsi? Joinain päivinä joo. Välillä ei. Mitäs sinä? Ehkä tänään pidän.
Aika erikoinen kaupunki tää Hanko, että miten mieltä olisit, jos joku kuolisi, niin huomasiko kukaan mitään? Joo, enpä tiiä. Ollaan perillä. Maistuisiko muuten kahvi? Muista voisi keittää meille kahvia. Voisit jaloitella samalla. En mä varmaan tarvi. Hei, tuu vaan. Kahvi piristää. Täällä on kylmä ja tylsä. No hyvä on. Terve Iiro, tässä toverini Max. Olimme ajelemassa lähistöllä ja ajattelin, että voisimme tulla pikaisesti kahvilla käymään juttelemaan kuulumisia. Päästäisikö sisään? Joo, totta kai. Mä laitan kahvin tippumaan, niin tulkaa vaan. Tuletko muuten yksin tänään vai? Jep. Miksi muuten tulit? No mitäs luulet? Mustana? No, koska mä näin mitä Jakob teki. Koska mä näin. Mitä se teki parhaalle kaverille? Mä olen nyt todistaja. Näin on. Et ole ainoa. Mä en tuu tästä kertomaan kenellekään. Pari kuukautta jäljellä. Sitten olen poissa täältä. Miksi skorpioni on perässäni? En tiedä. En todellakaan tiedä. Ymmärrät kai, miksi pyysin tänne mukaan. Koska hän ei olisi yksin päästänyt meidän kahvitöitä. Mitä vittua? Kaksi osoitetta ja saat loput fyrkat siitä. Aika lähtee. Pysäytä tähän.
valitettavasti mulla ei muut vaihtoehtoja kuin pyytää sinut sisälle. Mitä jos sen suostu? Ymmärrät kai, että sinulla ei vaihtoehtoja. Minä olisin todella toivonut, että tämä ei olisi tähän mennyt. Antaisitko kännykkä ja autoimitsemaan? Seuraa mua. Älkää tee mitään typerää. Ei täällä ole ketään. Lähdetään. Valot tulevat päällä. Kerro Jaakobille, että sä tapoit mut. Kenenkään ei tarvitse tietää tästä. Mä otan lähimmän lennon Taimaaseen. Sä et näe mua enää koskaan. Mä tapaan tän jätkän. Ymmärrätkö sä? Mä tapaan sen! Katkaise puhelu ja laske puhelin hitaasti pöydälle. Hänellä on autosi. Luuletko hänellä ei ole osoitettasi? Tiputa aseesi. Pudota se ase nyt!
Mulla on vielä yksi osoite. Anna mun mennä, niin saat kaikki rahat. Älä tee mitä hätiköity. Turpa kiinni. Sä et edes oo ihminen. Mä soitan poliisit. Seuraat vastaamaan teosta. Et usko tuo itsekään. Älä pakota minua tähän. Anna ase minulle ja sovita, ettei mitään tapahtunut. Ja sinne voit huomenna jatkaa loppuelämässä onnellisesti ihmisen palvelen ja taksiasi ajan. Huomenna on vuosipäivässä kuskina. Ajattele itseäsi. Älä. Lopeta.